Tervetuloa Frisbee Golf -keskustelu podcastin pariin. Meillä on jakso numero 9. Mulla on Juha Kytö juontamassa ja kanssani on sama Aisa-pari kuin aina ennenkin, Suomisen Tuomas. Terve kaikille. Ja hyvää uutta vuotta. Kiva olla täällä. Ja jakson pääaihe, eli päävieras, on Seppo Paju, joka on tänään vieraana meidän kanssa. Tervetuloa, Seppo. Kiitos ja morjesta vaan kaikille. Mitä Sepolle kuuluu näin talvisaikaa? Kuuluu tosi hyvää. Nyt on tosi aktiivista aikaa. Vaikka se onkin off-season, niin on tosi aktiivista. On paljon tekemistä frisbeen parissa ja muutenkin mieli on tosi hyvällä mallilla kaikin puolin. Et kuuluu hyvää. Yes, nyt on tammikuun 9. päivä. Ehkä just niin sanotusti pahin off-season. Mitä sä oot tehnyt viimeisen pari-kolme kuukautta? Milloin sun NS off-seasoni alkoi? Off-season alkoi tuossa sen Disc Golf Pro Tour-finaalin jälkeen Floridassa, kun kilpailtiin. Se oli taas loppu 21. päivä ja tulin sieltä sitten hyvin pitkälti suoraan tänne Suomeen ja sitten olen tehnyt fysiikkaharjoitus. Mulla oli siinä pari viikkoa ihan niin kuin, että mä en tehnyt yhtään mitään. Otin niin kuin semmoisen kunnon breikin tavallaan ja tainnut kunnon breikkiä, mutta kaksi viikkoa sellainen, että en käynyt hirveästi heittelemään ja näin. Mutta olen treenannut siis fysiikkaa ja heittämistäkin sen verran, mitä pystyy täällä Suomen talvessa. Ja olen käynyt Espanjassakin, olin viikon verran tuossa Espanjan lämmössä heittelemässä. Ja olen vähän tehnyt sitten töitäkin, että nyt sen tiimoilta muun muassa täällä myös Helsingissä nyt. Hyvä. Kiirettä pitää. Myös off-seasonilla. Kyllä. Hyvä. Tuolla on semmoisia kyssäreitä tullut paljon, päästä kertoa enemmänkin off-seasonista. Joo. Off-seasonista ja treenaamisesta. Mennään kohta niihin. Ja tosissaan, jos tähän jaksoon, jos olet podcastin kuuntelija jälkikäteen, niin ei varmaan kysymys ehdi, mutta tuleviin jaksoihin niin kysymyksiä voi aina esittää siellä frisbeegolfkeskustelu.fi kotisivuilla. Sieltä löytyy lomake, mihin voi ottaa niin kuin tekstinen kysymyksen, ja sitten löytyy tämmöinen ääniviestipalvelu, mihin voi vaikka ihan kännykällä jättää. Enkä malta olla tässä kohtaa puuttumasta kautta huomauttamasta jaksossa numero 8 esiin nostettua asiaa, eli täältä löytyy yksi kappale tämmöisiä suhteellisen spesiaaleja kiekkoja, mitä on muuten tänään viimeksi täydennetty nyt sitten vielä Sepon Henkkoht nimikirjoituksella. Eli täältä löytyy suhteellisen paljon suhteellisen nimekkäitä pelaajia ja vielä nimmarit löytyy tussattuna kiekkoon, joita on tämänhetkisen tai mulla olevan tiedon mukaan valmistettu vain 100 kappaletta. Eli tämä on äärettömän harvinainen laite ja arvotaan menemään siinä vaiheessa, kun tähän lähetykseen saapuneiden ääniviestien yhteislukumäärä ylittää 40 viestiä, niin silloin kaikkien viestin jättäneiden kesken arvotaan toi kiekko jollekin onnelliselle viestin jättäneelle aktiiviselle kuuntelijalle. Joo, mä en edes itse asiassa huomannut aikaisemmin, että siinä lukee totuus. Mä luulin, että se oli ihan normi truth. Joo, siis toi on IMAC truth, missä on kaikki suomeksi. IMAC totuus. Oppa dynaaminen. Ihan hauska. Sekin lukee siinä. Se oli viime keväällä, niin julkaistu, niin sitten Tyynessä oli siellä Flymartissa. Joo, no kyllä mä nyt muistelen jotain tämmöistä, mutta en huomannut, kun kirjoittelin jotain. Nähdäänkö me tämän vuoden Tyynessä Prodigilta jotain erikoista Flymartissa? Mahdollisesti. Tai sulta? Joo. Sä oot tulossa? Joo, oon tulossa tänään. Joo. Ei kun eilen taas ilmoittautui. Joo. Ja en tiedä, en ole miettinyt vielä, mutta voi olla mahdollista. Olisi kiva, jos tulee jotain joku erikoispainos. Se voisi olla aika hyvä idea. Ehdottoman tervetullut näin niin kuin järjestäjien puolesta, mutta varmasti, niin kuin, varmasti kilpailijoiden puolesta myös. Joo, kyllä siellä on varmaan faneja, ketä kiinnostaisi joku spessu. Kyllä. Ihan varmasti. Mä olin viime vuonna seuraamassa Tyynessä, niin muun muassa sun pelaamista. Ja sanotaan näin, että se oli niinku jännitykseltänsä sen verran huikeeta, että mä toivon tänä vuonna, tai sanotaanko jopa parempaakin vääntöä sitten sinne loppupodiumille. Joo. Millä fiiliksillä? Totta kai. Kyllä mä niinku olen samaa mieltä, että tarvitaan parempaa vääntöä, ja ei ole niinku mitään syytä mulla myöskään epäillä, etteikö tulisi parempaa vääntöä. Fiilis on aina vaan parempi, koko ajan paranee, ja uskon, että tänä vuonna mennään taas entistä kovempaa. Loistavaa. Hyvä. Mennään kysymyksiin, mitä on tullut kuulijoilta. Vakio kysymyksen esittäjä Riku Tähtinen kysyy Sepolta seuraavaa. Jokaisella on yksi väylä ylitse muiden. Mikä on, Seppo, sinun lempiväylä ja miksi? Erittäin hyvä kysymys. Tosi hyvä kysymys ja myös vaikea. Mä en ole on kyllä kysytty ennenkin,
ei mulla ole ehkä mitään sellaista, mikä on ylivertaisesti ylitse muiden. Muutama väylä on, mitkä tulee heti ekana mieleen. Ehkä Lausteen kuolemanlaakso oli 7 on sitten kuitenkin mulle se, mikä on mun mielestä siistein ja myöskin paras väylä. Että siinä on niinku, no se on jopa liian vaikea tietyille pelaajille, mutta se on niinku kunnon pro-väylä. Että siinä pitää oikeasti heittää vähintäänkin 100 metriä, että sä pääset niinku suht varmasti inbounceen. Siinä on hyvä rinne, mihin on vaikea tiputtaa. Jos sä haluat päästä sinne flatille, niin se on ehkä 10 metriä leveä semmoinen kaistale. Ja sitten OB oikealle vasemmalle ja tuuli aina oikealta vasemmalle. Tosi vaikea kontrolloida sitä kiekon kulmaa ja korkeutta, että se lähtee feidaa sinne alas rinteeseen ja me auttii sinne kuoleman laaksoon. Ja sitten siitä jää hyvän drivinkin jälkeen vielä vähintäänkin 60 lähäri. Mm. Se on kyllä hieno väylä. Mä en ole käynyt moneen vuoteen, mutta jos se ihan hirveästi ole muuttunut, olisiko jopa 5 vuotta, kun mä oon viimeksi käynyt. Joo, no se on sitä kynnystä, kun siinä on muuttunut tii. Mun mielestä 2013 pidennettiin tiitä. Joo. Että oot joko pelannut sen tai sitten sen vanhan. Mutta mä veikkaan, että se oli se vanha. Joo, no se ei paljon niin kuin, muuttunut visuaalisesti varsinkaan, mutta haastavuudeltaan niin aika paljonkin. Päättelen siitä, että se ei ollut silloin ehkä maailman parhaassa kunnossa se tii, kun mä kävin. Niin se tuskin oli uusi tii silloin. Joo, no ei. Sitten sä oot pelannut se vanha. Joo. Yes. Otetaan sitten seuraavaa. Otetaan tämä kysymys, mitä nyt niin kuin hyvin moni on kysynyt, niin saadaan kerralla tästä listasta hyvin monta kysymystä pois kerralla. Olet suunnittelemassa Keravalle uutta rataa. Mitä on odotettavissa sen suhteen? No monipuolista rataa. Pyydettiin par 63 ja par 64 rataa, ja par 64 se nyt näyttäisi tällä hetkellä olevan, niin että saadaan se par 64. En oikein tiedä, kuin erilainen se on kuin se vanha. On se aika erilainen. Mä en ole hirveästi vertaillut vielä, mutta siis se vanhahan oli aika semmoista neppailun loppupeleistä, tai aika isolti ainakin. Niin tässä ei hirveästi ole sellaista, että ne mettäväylätkin, niin ehkä lyhyen väylä tulee olla ehkä 90 metriä, tai mitä niin kuin putterifribaa hirveästi ole. Mettää isolti, ja saatiin myös käyttöön 3 semmoista peltoaluetta. Siinähän on ne 3 peltoväylää nyt, niin se on yksi näistä peltoalueista. Se tulee pysyä hyvin pitkälti sellaisenaan, ja sitten 15 kokonaan uutta väylää. Ja kyllä se 3 väylä ryhmittymäkin siinä niin tulee jonkun verran muuttumaan. Ja. Ja sitten saatiin 2 muuta peltoaluetta sieltä, mihin tulee sitten tämmöistä avoimempaa ja pidempää parnelosta. Ja sitten tulee sinne mettään niin semmoista hyvin suomalaista frisbeegolf-väylää. Ja maastolta on tosi mukava, siellä on korkeuseroa. Ja se, missä rata pääasiassa kulkee, niin se on semmoista tosi mukavaa, rauhallista rinnettä. Se on niin kuin, mennään koko ajan semmoiseen joko ihan pieneen ylämäkeen tai ihan pieneen alamäkeen. Että se ei ole niin kuin ärsyttävä ylämäki tai liiallinen alamäki, vaan se on semmoista tosi smoothia. Mutta sitten siellä on kyllä myös semmoista isompaa alamäkeä. niille kuuntelijoille, jotka siis eivät seuraa välttämättä frisbee-huhuja kautta frisbee-juoruja yhtä aktiivisesti kuin me, niin kyseessä on siis Keinukallion rata. Joo, Keravalla. Kyllä. Joo, eli siis Keinukallion rata, niin se on tällä hetkellä siinä niin kuin puistoalueella, missä on kaikkea muuta toimintaa, ja nyt se puistotoiminta tulee vielä laajenemaan entisestään, niin Keravan kaupunki haluaa siirtää sen radan sinne tien toiselle puolelle. Ja tästä on siis kyse. Eli uudistetaan varata. Tässä oli muuten sillä tavalla mielenkiintoinen juttu, että kun kaupungilla oli näitä suunnitelmia siihen Keinukallion niin kuin kaikkien aktiviteettien kasvattamiseksi, niin seura itse proaktiivisesti lähti ehdottamaan, että jos me saadaan jostain uusi alue radalle, niin voidaan niin kuin NS-vapaaehtoisesti siirtyä nyt ehkä näillä sanoilla, mutta niin kuin se, että jos on osoittaa paikka, niin voi antaa tilaa niille alamäkipyöräilijöille ja muille, mikä sitten mun mielestä on sinänsä tosi hyvä veto. On. Koska sitten ensinnäkin, että siellä on rata jatkossakin, koska sitten olisi voinut helposti käydä niin, että siellä ei olisi rata ollenkaan, tai se olisi taas joku 9-väyläinen. Kyllä. Neppirata. Siitä oli sitten tehty semmoinen harrastaja tai niinku käyttäjäkysely siitä Keinukallion ulkoilualueesta, ja frisbeegolf oli yllättäen, oliko ollut ensimmäinen vai toinen niinku niistä, minkä takia ihmiset menee Keinukallioon. Niin, niinku harrastajia löytyy ja käyttöä sillä radalle on, niin kaupunki oli myös tästä saanut paljon motivaatiota, että niinku tämä frisbeegolf on oikea juttu. Mm.
Kyllä. Tulee vähän liian myöhään tässä vaiheessa, koska mä tiedän, että suunnitelmat on jo tosi pitkällä, mitkä siinä on. Mutta haastan silti jonkun verran. Mä olen itse listannut Keinukallion yhdeksi mun lempiradoistani koko maailmassa. Oho. Sen nykyisen kautta poistuvan radan, mikä siellä on. Joo. Niin, yllätä mut positiivisesti. No siis tästä tulee kyllä yllättämään kaikki positiivisesti, että tämä tulee olemaan ehdottomasti parempi rata. Et mä tykkään kyllä vanhasta keinarista edelleen itse myös, ja on aina tykännyt pelaa siellä. Ei ole ikinä niin kuin päässyt lähellekään mitään suosikkirataa, mutta on aina tykännyt, ja kyllä tästä uudesta radasta tulee niin kuin semmoisia ihan Suomen huippuratoja. Loistavaa. Se on kyllä mukava kuulla. Mä jatkan tästä vielä samalla, kun otetaan Facebook-liven kautta tulleita kyssäreitä, mitäs Seppo, olet mieltä, millä fiiliksillä Kevin Jonesin liittymisestä? Ihan jengiin. Siis äärimmäisen innoissani. Mä oon sanonut sitä itse asiassa, mä oon Kevinin tiennyt vuodesta ehkä 2009 lähtien. Kevin teki silloin YouTubeen semmosia omia harjoitusvideoita ja mä näin silloin siitä jo Nissisen Teemu tietää, me katsottiin niitä videoja, niin tietää, että Kevin on ollut aina kova heittää ja siinä oli silloin jo semmoista hyvää virtaa. Ja nyt kun se alkoi pelaamaan tuossa 2017 ja me tavattiin, mä menin esittelemään itteni ja sanoin, että mä oon katsonut sun videoa 2009 vuodesta asti. Ja se oli, että ai sä kerkesit näkemään ne, että ne oli siellä ihan muutamia viikkoja ne videot. Ja me luukutettiin Teemun kanssa niitä. Ja siis mä tykkään Kevinistä tosi paljon, se on ihan huikea tyyppi kaiken puoli niin kuin ihmisenä, sitten se sen urheilullisuus, positiivisuus ja muutenkin me tullaan tosi hyvin toimeen ja tullaan jonkun verran touraamaankin tänä vuonna yhdessä. No niin, nätti. Hyvä. Itse sama kyssäri just tuli tonne lomakkeellekin. Otetaan sitten täältä näin. Oho, monta kyssäri kerralla, mutta nämä on, menee yhdellä vastauksella. Joo. Heitätkö muiden kuin oman tallin kautta sponsorivalmistamia kiekkoja? Onko jollain kilpailijalla, toisin sanoen kiekkovalmistajalla, jonkin sellainen kiekko, jonka haluaisit omaan päkiin? Entä onko huippupelaajilla esteitä kautta rajoituksia sopimuksessa käyttää toisen valmistajan kiekkoja? Joo. Mä heitän pelkästään Proditsia. Proditsilla on vaan tällä hetkellä yksi merkki, mitä he valmistaa, eli Proditsi. Että on esimerkiksi Trilogy, millä on kaikki nämä kolme merkkiä, DD ja Latitude ja Westside, niin tämmöisillä pelaajilla sitten tietysti on eri tilanne. Mutta itse heitän pelkästään Proditsia ja tein itse asiassa viime viikon vlogissa itse sanoin, että mulla on kaikki kiekot, mitä mä voin tarvita tällä hetkellä. Ja vuosi tai kaksi sitten oli ehkä eri tilanne, että ei välttämättä ollut niitä kaikkia työkaluja vielä. Mutta tällä hetkellä mulla on ihan kaikki, mitä mä tarvitsen. Ja ainut kiekko, mitä haluan heitellä ja heittelen edelleen paljon muuta kuin Proditsia, on Wamon FP12. Tänäänkin heitellen ehkä noin 100 heittoa sille. Eli se on tämmöinen fastback. Olen heitellyt sillä koppausta tänään. Että sitä tulee paljon kiskottua. Milloin Proditsilta tulee vastaavanlainen? Aika pian. Hyvä. Sitten saa vaihdettua koko harjoituspäkinkin. Kyllä. Tai matkapäkin sisällä. Jep. Sitten vähän touraamista. Aiotko Seppo kiertää Eurotouria? Entä onko Pro Tour Suomessa kisakalenterissa vai meneekö Jenkeissä enemmän aikaa? Joo, haluaisin pelata. Tuun olemaan Suomessa jonkun verran tänäkin vuonna, mutta valitettavasti yksikään Suomen Pro Tourista ei mahtunut tähän näin. En ole niinku paikan päällä yhdessäkään kisassa, mitä täällä pelataan. Et muuten pelaisin, jos sattuisin paikalla olemaan, mutta en vaan satu olemaan. Ja Eurotourista pelaan, onko tyyni Eurotouri? Ei. Ei. Ja sitten mä pelaan vaan se Estonia Openi. Sehän on Eurotouri. Joo, se on Eurotouri. Joo. Kyllä. Se on ainut, minkä mä pelaan. Et muuten en pelaa. Muuten kaikki kisat Jenkeissä. Pro Touri ja National Touri, majoreita. Ja Suomessa siis? SM-t, tyyni. European Open. Joo, European, kyllä. Ja sitten toi Estonia Open, mitä Euroopassa tulee. Joo. Ja sitten marraskuussa Fuengirola Open. En sano ei, mutta en sano myöskään joo. Facebookista terveisiä vielä tuohon jenkkitouraamiseen. Täällä on betsit laitettu jo käyntiin, että tuleeko yhtään vähän isompaa osakilpailuvoittoa, ja vastauksiakin on nyt tullut, ja ne on positiivisia kaikki, että siihen malliin. Kaikki on mun kanssa samaa mieltä. Mutta siis ehdottomasti, juurikin näin. Tuut se reissaa kuin paljon ympäri Jenkkilää, niin kuin sanotaan laidasta laitaan. Ihan laidasta laitaan tuun olemaan. Aloitan vuoden Vegasissa tuossa vähän 15 päivä sinne. Lennän itse asiassa Los Angelesin ja ajattelin, että ottaisin yhden päivän siellä Losissa nimenomaan näiden fastbackien kanssa beachillä. Hakisin semmoista överiherkkyyttä siihen kauden alkuun. Ja sitten menen siitä Vegasiin sieltä
sitten Arizonaan, eli ollaan siellä West Coastissa niin pääosin tämä alkuvuosi. Tai no Texasiin mä sitten itse asiassa siitä, että sitten mennään sinne keskemmälle taas ja sitten loppukausi on sitten tuolla East Coastissa. Okay. Aika paljon reissaamista toisin sanoen. Joo, siis koko ajan laidasta laitaan ja viikko toisensa jälkeen niin eri hotellit tai muut majapaikat. Siihen voisi jatkokysymyksenä heittää sille, että nyt tuli just kun Tyynin ilmoittautuminen aukesi ja sitten oli tuolla eri keskusteluryhmissä sitten keskustelua siitä, että tuleeko niin kuin kovia pelaajia, niin kuin jenkeistä kovia pelaajia, et kun siinä on nyt kuukausi taitaa olla Euroopan oppinut, onko se 3 kuukausi sinne Euroopan, periaatteessa niin kuin siitä voisi aloittaa, mutta sitten edellisenä viikonloppuna on Letchester siinä, niin sitten niin kuin oli, että no, mutta eihän kukaan touraava tai niin kuin kukaan huippupelaaja lähde. Mm. Niin sitten niin kuin, että ihmisille ei välttämättä ole sitä käsitystä, että mitä se touraavan pelaajan elämä on. Että no ei varmasti. Toi ei ole edes ole mikään paha aika ikkuna vielä, että jos sunnuntaina loppuu kisat, niin sulla on 3 päivää aikaa niin, matkustaa, siis, niin se on aika paljon, se on, vaikka matka on pitkä. Kyllä, mutta no siis jenkit vetää tämmöisiä niin kuin ihan tosta noin vaan. Mm. Mä en itse, mikä ison fani on, niin kuin tommoinen 3 päivää on mullekin jo vähän liikaa. Mä en pelaa Ledgestonia esimerkiksi. Mm. Mä tuun Beaver Statein jälkeen sitten takaisin tänne, ja, niin mulla on sitten 2 viikkoa Suomessa niin kuin aikaa. Mutta kyllä Tyyni on niin kuin ihan must-kisa tällä hetkellä, että se on niin kuin Suomen parhaimpia tai Euroopan parhaimpia kisoja, maailman parhaimpia kisoja ehkä. Se on tavoite. Kyllä se on pakko saada pelaa. Et siellä on just viime vuonna Riki ja Katriina, jotka voitti Tyynessä. Ne pelasivat edellisen viikon loppuna Jenkeissä. Ja voitti sielläkin. Mm-hmm. Niin he osoitti, että se kyllä on ihan niin kuin mahdollista, kun sen kun vaan tekee sen. Että ei se niin kuin ole, että ei voi matkustaa noin. Että se touraavan pelaajan elämä ei ole ihan ehkä niin ruusulla elämistä kuin ihmiset siis kuvittelee. Se on aika raskas loppupeleissä niin kuin mennä niin kuin viikosta toiseen eri paikkaan. Ja sit ihan pelkästään semmoinenkin asia, että sun pitäisi niinku vaatteet saada niinku puhtaaksi. Mm. Niin sekin on niinku siinä yhtäkkiä aikamoinen struggle sen kaiken keskellä. Mä voin vaan kuvitella, kun itsellä on ollut 2,5 viikkoa, kun on GBOssa ollut kuitenkin yhdessä paikkaa 1,5 viikkoa. Niin joo. Sielläkin on jo haastetta se, että jep, pitäisi pestä vaatteita. Joo, siis ja kyllä mä oon aika hyvän nykyään pesee ammeessa vaatteet. Aika muista sitoutumista toi kuitenkin vaatii tää tämmönen, niin kun, laskitko sä itse, että sä oot tämmönen niin kun touring pro tyyppinen pelaaja? Joo, siis kyllähän mä oon nyt tourannut 2 vuotta niin kun pääasiassa, niin kun ton pääjenkikauden, että pelaan valtaosan pro-toureista, valtaosan national-toureista. Mm-hmm. Että kyllä mä oon sitä kastia, mä en oo kuitenkaan se road warrior, että mä en niin kun joka ikistä kisaa pelaa. Ja se on mulle se parempi tapa, että semmonen 20-25 kisaa vuodessa on mulle sopiva määrä. Että jotkuhan pelaa niinku 40-50 kisaa, niin se on sitten mulle liikaa ja siinä ei sitten mun mielestä ole aikaa hirveästi treenata ja rauhoittua. Ja sitten mulla on kuitenkin jonkun verran myös työkuvioita, niin pitää vähän niinku sumplia sitten niitäkin. Tuleeko sulla missään vaiheessa tien päällä, sanotaan niinku, riippumatta nyt siitä, puhutaanko Jenkeistä vai Euroopasta vai mistä puhutaan, niin tuleeko niinku missään vaiheessa ihan rehellisesti sanottuna niinku keskellä kautta niin mitta täyteen? Voi tulla, on se mahdollista. Nyt ei viime kaudella esimerkiksi tullut sellaista, että kyllä se voi tulla, ja sitten tämmöisetkin asiat mä oon osannut eliminoida, että kun on tommosia, niin kuin törmännyt tommosia ongelmia, että joskus tulee mitta täyteen, jos pelaa vaikka 5 viikkoa putkeen, niin sitten ei välttämättä kannata pelata 5 viikkoa putkeen. Mutta nyt esimerkiksi tuossa loppuvuodesta niin mä pelasin 5 viikkoa putkeen siitä huolimatta, ja se meni tosi hyvin. Pelasin tosi hyvällä reittin keskiarvoa, nosti reittingin 1,36. Et siinä oli itse asiassa vähän semmoinen erilainen mentaali. Pienet sille. Semmoinen, niin kuin, siihen kun osa varautuu ja tietää, että nyt tulee olemaan tällaista, että otat vaan iisesti ja ei sitä tarvi niin kuin joka kisa stressata ja ei tarvi joka kisassa olla siellä ihan kärjessä. Ja sitten semmoinen rento fiilis, kun löytää sen ja oppii niin kuin olla sellainen rennosti, niin pystyy pelaamaan helpommin niin kuin viikko toisensa jälkeen. Mm-hmm. Okei, otetaan treenaamista. Mites uudistunut puttityyli? Joo, se on. No eilen oltiin esimerkiksi pelaa Jalle ja Nikon ja Jukan kanssa Siltiksessä, pilkko pimeä siellä, muuten hyvät valot, kannattaa mennä pelaamaan. Niin ihan hyvin pojatkin pääs näkemään niin uutta puttia, että mä oon vähän ollut sellainen, että mä en ole edes uutta puttia vielä uskaltanut käyttää joka tilanteessa. Esimerkiksi jos mä oon ollut viikkokisoissa pelaa, niin mä en ole halunnut antaa itselleni sitä hirveät painetta.
niin kuin, että sille putille, että mä oon vähän niin kuin vetänyt freestylella, mutta nyt mä oon varmaan kolmisen viikkoa ihan julkisesti niin kuin käyttänyt tätä tyyliä ja tuntuu toimivan. Kyllä mä eilenkin pari lyhyempää missasin, mutta et paljon varmempaa tekemistä ja luonnollisempi liike ja tuntuu vaan kaiken kaikkiaan paremmalta ja semmoiselta varmemmalta. Mikä siinä niin kuin muuttuu? No jos mennään siihen mun viime kauden puttiin, se korkea spini, niin siitähän se on päinvastainen. Mutta sitten mihin mä vaihdoin siitä korkeasta spinistä loppukauteen, niin se on vähän niin kuin ehkä näiden kahden välimalli. Paitsi että siinä ei ole semmoista korkeat spiniä yhtään, mutta siinä on spini kuitenkin. Ja sitten se on kuitenkin täältä alempaa, semmoinen nostavempi liike, mutta se ei ole ihan tuolta alhaat polvien korkeudelta, vaan se on vaan tästä niin kuin lantion korkeudelta ja sitä kautta sitten tulee pieni kierre siihen. Et se on semmoinen tosi neutraalin näköinen putti, että sitä ei oikein voi tyyliksi kutsua, että se on niin kuin vaan semmoinen rennon letkeen heitto. Kuhan laitetaan koriin. Nimenomaan. Toivottavasti kukaan semmoinen ei-kilpaileva pelästynyt liikaa, että jos Seppo Paju jännittää viikkokisoissa, niin kuin, ei ehkä aloittelevien kisaajien kannata pelästyä liikaa. Että viikkokisoihin voi mennä ilman, että tarvitsee jännittää, siis jännittää puttaamista. Kyllä mä jännitän puttaamista viikkokisoissa. Kisatila. siis kun mä otan, eilen mä tein vlogin tästä mun kierroksesta Siltamäessä ja mä sanon siinä itsekseni kameralle, että mä tuottaa tämän kierroksen noita poikia vastaan ihan tosissani. Sen takia, että ihan sama millaisessa tilanteessa mä oon, jos mä menen pelaa uutena vuotena, kun mentiin pelaa Leon ja kavereiden kanssa kierros huvikseen taliin, niin mä otan sen ihan tosissani, vaikka mä hauskaa pidänkin, mutta että mä näen sen niin kuin semmoisena pienenä chanssina vähän treenata kilpailua ja kuitenkin niin. Kovia pelaajia jollakin oli eilen, niin kyllä siinä saa niinku kilpailu. Niin, se tämä oli se kuuluisa leikkimielinen kilpailu. Nimenomaan. Kukaan ei puhu toisilleen kierroksen jälkeen. Ja nyt kun mä oon ollut niissä viikkokisoissa, niin mä oon niihin mennyt ihan tosissani. Ja voi mennä katsoa, että mä en tiedä, onko ne julkistietoa noi Metrix-reitingit, mutta mulla taitaa olla keskiarvo Turun viikkokisoista joku 1070 tautta vaan. Että hyvin on mennyt putit sisään. No näköjään. Se on ihan hyvä. Pakko heittää tämmöinen tilasto. Nippeli läppä tähän väliin, että tässä meidänkin ohjelmassa nyt vierailleista pro-pelaajista, niin 100%, täydet 100% sanoo, että niin pelaat kuin harjoittelet, eli se niin, kun, niin sanottu leikkimielinen kisa tuolla noin, niin sekin kuitenkin otetaan koko ajan sen niin kun kilpailutilanteeseen valmistautumisen ja treenaamisen kannalta. Kyllä. Eli pikku vinkkinä niille, jotka haluaa ehkä sitä omaa kisakuntoansa tuossa vielä parannella, niin treenaat, tai siis niin pelaat kuin treenaat. Eli se tietty asenne tuossa kannattaa kuitenkin. Joo, siis niin kuin, mä en vaan jaksa niin kuin heittää lekkeriksi enää. Et joskus junnuna meni aika useinkin, että jos se maksimiskore kuoli johonkin bogiin, niin sitten se meni ehkä lekkeriksi se kierros vähän, niin kuin, että ei oikein jaksa yrittää enää. Mutta nyt ei vaan jaksa enää tuhlaa sitä aikaa, mitä siinä kierroksessa menee pelatessa, niin jos tulee se bogi, niin grindaa vaan loppuun asti ja pelaa niin hyvin kuin pystyy. Mulla ei ole mitään dataa muuta kuin oma kokemus tähän taustalle, mutta mä oon taipuvainen väittämään, että tämmönen, että jos se paras mahdollinen tulos menee ja sitten heitetään lekkeriksi, niin se peilautuu jollain tavalla sitten myöskin silloin viikkokisoihin tai ihan kunnon kisoihin, mitä tarvitaankin. Että se tavallaan se jää niin kuin tuonne takaraivoon se ajatus siitä ja se ei välttämättä sitten taas tiedä tämmöisen niin kuin pitkäkestoisen tasaisen suorittamisen näkökulmasta, niin se saattaa olla hyvinkin huono juttu. Se on ihan täysin näin. Just niin kuin sanoit, niin pelat kuin harjoittelet. Mm-hmm. Niin säkin oot vähän tullut vanhemmaksi ja kasvanut, niin nyt niin kuin malttiakin on vähän enemmän. Joo. Sitten, että ei heti ekasta blogista. Niin sitten päästään, täällä on kyssäri. Meillä on tuolla yksi ääniviesti, kuulemme sen seuraavaksi, mutta tämmöinen kyssäri, tuossa keksin niin hyvä aasin silloin, niin voi kysyä tässä näin. Kosti kysyy, että uskoitko lapsena, että susta tulisi näin korkealla tasolla pelaava ammattipelaaja? Tai milloin aloit uskoa taitoisi, että susta voisi oikeasti tulla jotakin suurta? No silloin, kun mä ekan kerran näin, että tässä voi olla ammattilainen tai pro-pelaaja, niin mä aloin silloin heti uskomaan siihen. Ja mä halusin siitä hetkestä lähtien olla semmoinen. Se on, niin kuin kuulostaa kliseiseltä ja näin, mutta muuten meni ihan oikeasti niin, että mä tiesin heti, että mä haluan tehdä sitä ja mä tiesin heti, että mä haluan kilpailla. Mä muistan, että mulla oli kiekkoja kädessä, kun mun isä on pelannut pitkään. Mutta mä en tiennyt lajista juurikaan mitään. Sitten mä menin katsoa YouTube, oli silloin aika uusi juttu. Niin menin sieltä katsoa, silloin oli 2005 EM-kisat muun muassa, oli YouTubessa ja menin niitä katsoa. Niin se jotenkin kolahti aika hyvin, siellä oli Timo Pursio. Ne vetää ihan tosissaan kädit ja ne kattelee linjoja. Se oli jotenkin niin hienoa, niin kun, että ne ottaa tosissaan sen ja heitti aina ihan milliin. Ja
ja tota, hyvät putit sisään ja siellä on porukkaa kattoa. Se oli jotenkin niin, siinä oli hyvä fiilis ja tiesin, että mä haluan tehdä sitä siitä hetkestä lähtien ja kyllä mä tiesin niin kuin jotenkin, että musta on siihen aina. Tämä oli siis milloin? 2006. 13 vuotta sitten. Joo, mutta mä oon, oon frisbeet heitellyt kyllä niin koko ikäni. Olit, mitä sä olit? 10, 9? 11. 11. Joo. Joo. Mä oon frisbeet heitellyt, niin kuin, kuten sanoin, niin isäni on pelannut vuodesta 79 lähtien. Niin, tota, ja oli mukana tuomassa frisbeegolfia tota, Turkuun ja tota, kehitellyt Suomen liitokiekkoliittoa, ollut ehkä jopa kehittämässä muistaakseni koko liittoa. Niin, tota, eli on, koko perhe on ollut lain parissa pitkään ja tota, kiekkoja on ollut aina himassa ja on ollut myös frisbeegolf-kori niin kauan kuin muistan. Ja mun 2-vuotis synttärilahja oli myös mini frisbeegolf-kori, mikä oli tehty kahdesta ultimate-kiekosta ja siihen väliin oli laitettu ketjuja. Aika siistiä. Todella mahtavaa. Mä oon nähnyt jossain tommoseen. Todella mahtavaa. Tullut jossain vastaan. Se on Seppo Niemiseltä saatu. Mm. Eli Seppo Nieminen on tota, henkilö, joka on frisbeen Suomen tuonut. Mm-hmm. Okei. Okay. Mitäköhän? Ollaankohan me vielä livessä kuin täällä? Mun on pakko heittää tähän vielä tämmönen jatkokysymys. Tota, tää oli hyvä niin kuin taustapläjäys sille, että mistä sä oot lähtenyt, mutta mikä susta tulee isona? Noin niin kuin sanotaanko, kysytään vähän vakavammalle naamalla sitä, niin mitkä sun tavoitteet on tällä hetkellä? Kyllä mä haluaisin pelata niin kuin parhaalla mahdollisella tasolla, eli ihan niin kuin täällä huipputasolla frisbeegolfiin, niin mahdollisimman kauan. Et en osaa vielä sanoa oikeastaan, että kuinka se tulee olemaan. Mutta tuossa en muista kenen kanssa siitä taannoin puhuin, taisi olla urheilulehteen haastattelua, kun tein tuossa pari päivää sitten, niin että 40-vuotiaana voisin lopettaa aktiiviurani. En ole mitään niin kuin tarkkaa niin kuin laittanut lukkoon tietenkään vielä, mutta se voisi olla se semmoinen hyvä ikä, koska jos miettii Nate Sextoniakin, niin se on 35 ja pelaa ihan huipulla ja siellä on Barry Schultzit ja Klimot, niin ne on 50 suurin piirtein. Ja Patrick Brown on 40-senähän vasta pääsee niin kuin aikuisten sarjaan. Niin, mutta se, mä ajattelin, että sit, kun mä pääsen sinne, niin sitten tota, sit voisi se aktiivisin ura loppua. Totta kai jatkan kilpailua, mutta semmoinen kauhea touraaminen ja semmoinen niin voisi sitten loppua. Ja en mä tiedä loppuksi aikaisemmin tai myöhemmin, mutta tota, katsotaan, miten laji kehittyy ja miten oma pelaaminen kehittyy. Mutta haluan tehdä tätä tällä hetkellä niin pitkään kuin pystyy. Siihen on vielä 15 vuotta aikaa ennen kuin sä olet 40. Niin, no se on, 16 vuotta. Se on kaukana. Okei, okay, otetaan ääniviesti tähän väliin. Yes. Onko lisenssistä hyötyä harrastelijalle, jos käy lähinnä vaan viikkokisoissa? Ei. Vai mitä? Ei ole hyötyä, jos haluaa käydä vaan viikkokisoissa, niin ei tarvitse, ei hyödy siitä mitään. Mutta tässäkin ohjelmassa lukuisissa jaksoissa esille tuodulla asialla, niin lisenssi on eri asia kuin seurajäsenyys. Joo. Seurajäsenyydestä on aina hyötyä harrastajalle. Kyllä. Jos haluat melkeinpä missä tahansa lajissa ja seurassa, niin seurajäsenyys, niin ehdottomasti siihen paikalliseen seuraan liittymään. Kyllä, joo, ehdottomasti. Se on tärkeä. Joo. Tärkeä asia, koska se vaikuttaa paikallisesti hyvin, hyvin paljon kaikkea, erityisesti kunnan päättäjiin tai kaupungin päättäjiin. Ja silloin näkyy lukuna, harrastaja näkyy lukuna jossakin, kun liittyy seuraan. Hyvä kysymys. Tota, sitten oliko siellä Facebookissa, siellä oli jotakin? Joo, täällä on itse asiassa muutamiakin. Mä palaan yhteen noista tuossa vähän myöhemmin vielä, kun vaihdetaan vähän aihetta, mutta tota, sitä ennen, niin kun kaikkialla nykyisin ihmisillä on kameroita ja mahdollisuus sille, että jokainen heitto nauhoitetaan, niin tota, tuleeko sulle lisäpaineita pelaamiseen tai suorittamiseen isoissa kisoissa, kun siellä on niin kuin katsojia ja mediaa paikalla? Se riippuu vähän mielentilasta, niin kuin kaikki aina. Että esimerkiksi Konopiste tässä viime vuonna oli semmoinen kisa, missä mulla tuli paineet siitä. Varsinkin sen jälkeen, kun mä näin, että kuinka paljon niitä videoja katsottiin, niin taitaa olla katsottu niin kuin 90-110,000 kertaa niitä videoita. Niin kyllä se tuo paineita, kun jos miettii, että niin kuin pari jenkkifutistadionillista ihmisiä tulee katsoa sitä videoa ja katsoa sen sun putin, kun sä missaat siitä 5 metristä mahdollisesti, ja sitten kun sä alat ajattelemaan sitä, niin kyllä se valitettavasti näin on, että se voi tuoda paineita, mutta sitten tästä oppinaina
oppisin blokkaamaan tämänkin ajatuksen päästäni ja olla miettimät sitä ja käänsin sen sellainen, että ne ihmiset katsoo nimenomaan mua sen takia, kun mä oon niin hyvä. Sitä varten ne siellä on, ei ne oleta, että mä missään puttia, jos mä missään, niin tuskin edes ajattelee mitään. Mites yleisö? Ei nyt oikeastaan, ei sitä yleisöä frisbee golf. No toi European Open, se on sellainen, että siellä sitä porukkaa on oikeasti niin merkittävä määrä, että se saa vähän jo ajattelemaan, mutta ei nyt hirveästi. Tai en mä tiedä, samalla siinäkin voi käydä kyllä ihan mitä noissa videoissakin, mutta en mä kyllä hirveän usein mitään yleisömäärää ole jännitellyt. Tuleeko sitten niin kuin päinvastoin semmoisia ajatuksia, mitä voisi ajatella, että ehkä jollekin amatööripelaaja tulee silleen, että no hei, nyt on yleisö, nyt kuvataan. Ja nyt mä teen jotain. Nyt musta tulee Simon Lisotte ja mä pystyn heittämään tuolta semmoisen heiton, mitä kukaan ei ole. Edes mä en ole ikinä onnistunut heittämään. Niin tuleeko semmoisia ajatuksia? No kyllä mä tietoisesti konopisteessä esimerkiksi haen niillä pitkillä väylillä niin semmoista tosi pitkää heittoa nimenomaan sen takia, että mä saisin itselleni vähän nimeä. Et se oli semmoinen pieni niin kuin tarkoituksellinen muuvi tietysti niissä rajoissa, että tarkkuus pysyy, niin mitä sen kilpailutilanteessa täytyykin pysyä, mutta lähdin niin kuin latautua semmoisen tietoisesti semmoisen maksimaaliseen pituusdriveen, niin kuin mitä väylää nyt heitetään, niin ihan nimenomaan sen takia, että saisi itselleni nimeä. Mutta ei mitään tyhmää ikinä, tämä mitään niin kuin tyhmää heittoa ikinä heittäisi sen takia, että niin kuin saisin jotain semmoista hyvää nimeä itselleni. Sun heittopituuksilla se hyvä nimi kyllä rupeaa pikkuhiljaa ilmestymään ihan yrittämättäkin, että semmoisella aika normaalilla peruspelillä. Mikä aasinsiltana johtaa myös seuraavaan Facebookissa tulleeseen kysymykseen? Kummalla on kovempi lapanen? Kumpi heittää pidemmälle, sinä vai Kevin Jones? Kyllä mä heitän tällä hetkellä vielä pidemmälle. Mun mielestä Kevin sanoi se itsekin jossain, että heitän vähän vielä pidemmälle. Kevinillä on kyllä silloin kans ihan järjetön lapane, mutta sen pitää vähän saada pönkkää enemmän. Se on vähän liian päällä siellä. Mutta siis mun mielestä se on uskomaton, että se saa siitä silti niin pitkä heito. Että se, niin se voi olla aika pelottavaa, sit, kun se hioo sen tekniikan vielä täydelliseksi. Niin, että kuin pitkiä sivuja ja sitten sen atleettisuus. Niin, kyllä siinä on hyvä potentiaali ja ei se nyt selkeästi pidempi se mun drive on, mutta kyllä mä omasta mielestäni silti heitän vähän pidemmälle vielä. Ja itse nyt näistä samoista driveista tulee mieleen, en tiedä kuinka moni kuuntelijoista kautta liven seuraajista seuraa muuta frisbeegolf-mediaa, niin kuin maailmanlaajuista frisbeegolf-mediaa, mutta nyt yksi tavallaan tämmöinen merkittävä äänen kannattaja, joka frisbeegolfille lajina on löytynyt, on UltiWorld, verkkosivusto kautta verkkosanomalehti. Ja UltiWorld valitsi sun Eagle Drivein tuolta viime syksyltä niin finalistien joukkoon. Se video muuten löytyy erinäköisistä paikoista sekä Facebookista että YouTubesta, kannattaa katsoa, se oli aivan huikea heitto. Mutta kuitenkin niin siis vuoden parhaan frisbeegolf-heiton tittelin yhdeksi ehdokkaaksi. Ja sitten sä taisit sen ihan jollain pienellä yleisöäänestyksellä niin kakkossijalle päätyä siinä. Joo, ei siis kai se voittanut se holari. Voitti. Eli siis tämä oli nyt se vuoden heitto, mutta mun oli siis vuoden ilmaheitto. Mikä on vähän outoa, että niinku hollari ja sekin on ilmaheitto, mutta sitten siellä oli rollerit ja tämmöiset kaikki ja putit, mutta niinku sain kuitenkin sen vuoden ilmaheiton ja kyllä mua ehkä vähän ihmetyttää itsekin, että se hollari sai sen. Ja aika moni oli samaa mieltä, mitä kommenteja katsoin. Itsekin henkilökohtaisesti niin, olen samaa mieltä. Nelosvalinta kyllä mun mielestä. Se oli vaan niin kuin, että kävi nyt tommonen tuuri. Siis en mä tiedä sitä mittaa, että oliko se 65 metriä. Niin, että se oli vielä lyhyt väyläkin. Se on 65 metriä. No, jos olisi ollut vaikka 165 metriä, niin sitten se olisi ollut jo silleen niin huomattavasti parempi. Mutta joo, siis Mut joka tapauksessa niin onneksi olkoon tällaisestakin tunnustuksesta. Joo, kiitos, jenkit on äänestänyt ennenkin ihmeellisiä asioita voittoon. Niin. Mutta joo, siis kiitos kaikille, ketkä äänesti mua. Ja on siellä ollut paljon niitä jenkkejäkin, ketkä on äänestänyt. Kyllä, kyllä. Ja moni oli myös niin kuin mun puoleen niissä kommenteissa, että kiitos myös kaikille teille siellä, jos olette äänestäneet. Mutta olihan se ihan jäätävä hieno. Oli heitto. Siis, kyllä se oli niinku sen arvoinen, mitä se niinku sai näkyvyyttäkin tässä loppuvuodesta. Niinku, olihan se niinku ihan vuoden kohokohtiin niinku heitoissa. Kyllä. Hyvä. Sitten, kenen kanssa haluaisit pelata reikäpelin ja millä radalla? Mä voisin pelata ketä vastaan tahansa, mutta kyllä Macbethi olisi tietty kiva haastaa ja kyykyttää lausteella. Mä tuun kattoo tän, sit kun se tapahtuu. Sun pitää ottaa yhteys. Niin, eiköhän pitää. Se nyt kesällä tuu. Eiköhän, joo. Tuu kyllä. Suomeen. No, Euroopan Openia. Niin, vois kuvitella, että tulee. Kyllä.
Niin, niin. Ei ole Tyyneen vielä ilmoittautunut. Ei ole vielä. Simoni niin, ilmoittautui, Simon. Niin jep. Ehkä, voi olla. Ehkä Paulikin innostuu. Siellä kyllä on ylimääräistä rahaa jaossa, niin, niin Tyynessä, niin ehkä se saattaa houkuttaa. Kyllä. Sitten vältä tästä treenikysymys taas. Miten harjoittelet talvikaudella? Miten rytmität kuntotreenit, voimatreenit ja lajitreenit? No lajitreeni menee oikeastaan sen mukaan, no viikonloppuisin ja sitten 2 kertaa viikossa hallivuoro. Mutta niihinkin mä oon valitettavan huonosti päässyt, että mulla on tosi paljon kaikkea ohjelmaa koko ajan, niin kuin nyt täälläkin on nyt tämä viikko mennyt, että en ole päässyt hallille kertaakaan. Ja sitten on 3 kertaa fysiikkatreeni, mikä myös vaihtelee valitettavasti erinäisistä syistä, niin kuin että välillä voi olla 2 kertaa tai välillä on se 3 kertaa ja sitten on 2 aerobista treeniä. Tämä on niin kuin mun ohjelma, on tällainen, että 5 fyysistä treeniä viikkoa ja sitten lajitreeniä valitettavan vaihtelevasti, mutta niin paljon kuin kerkee. Monipuolinen treeni on parempaa kuin pelkkä lajitreeni. Joo, ehdottomasti. Ei haittaa yhtään, että on, joo, on ehkä jopa enemmän kaikkea muuta kuin lajitreeni. Joo, kyllä se on tämän off-seasonin niin kuin pääjuttu, ehkä se fysiikkatreeni. Itsellä on ainakin ollut nyt 3. vuotta nyt niin kuin se fysiikka se pääjuttu. Mutta kyllä nyt tänä vuonna on koittanut heittää enemmän, mitä esimerkiksi viime talvena heitin. Olen oikeasti koittanut mennä ulos heittää, vaikka se onkin märkää. Et eilenkin oli aika loskainen keli ja sato ihan koko ajan lunta. Ja nyt tähän yöllä tuli varmaan 15 senttiä tai 10 senttiä ainakin lunta täällä PK-seudulla. Niin. Mutta siitä huolimatta niin olen koittanut käydä koko ajan heittää ja just sinne Espanjakin meni. Ja menen tässä vielä pari viikon päästä uudestaan Espanjaan. Okei. Toivottavasti kaikki menee meille hyvin, niin sitten me voidaan nähdä ehkä Espanjassa. Joo, okei. Okay. On semmoinen pieni tavoite, että pääsisi sinne lähtemään. Okei, okay. Voidaan käydä kiessään. Katsotaan, jos onnistuu. Joo. Onnistuu lähteä. Mulla oli tässä kyssäri, mutta mä hävitin sen. No mä kysyn sitten tähän väliin pikkusen toisen. Mennään pois pelaamisesta ja treenaamisesta vähäksi aikaa ja tänne sun niinku muihin frisbeegolf-toimintoihin. Niin onko kuinka paljon radan suunnittelu kautta rakennusprojekteja tällä hetkellä työn alla? Ja jos on, niin minne päin ja tuleeko sinne T2-korit? T2-koreja tulee nyt melkein joka projektiin, mitä Prodigy tekee. Mähän on meillä semmoinen kakkossuunnittelija tällä hetkellä, teen sen verran mitä kerkeen. Ja mulla ei taida olla nyt tiedossa mitään muita projekteja. Tai no Porin on yksi projekti itse asiassa. On auki vielä, siellä on käynyt kyllä kartoittamassa vähän. Mä tein Tampereelle 2 semmoista pikkurataa tuossa tässä syksyllä tai viime syksynä. Ja sitten on tämä Keinukallion rata, mikä mulla on tällä hetkellä työn alla. Sitten on paljonkin on ratoja työn alla. En edes osaa itse sanoa, että mihin päin niitä on tulos, koska en ole tällä hetkellä niistä hirveän isossa vastuussa. Et meillä on sitten suunnittelija Dick Lampinen, ketä hoitaa näitä ja ratamöijät. Mä oon vähän tämmöinen niin kuin, että vieraileva tähti ratasuunnittelu hommissa meillä töissä. Et teen silloin, kun kerkeen. Mutta hyvä tietää, että koko aika lisää on tuloillaan. On, siis meillä tulee tosi paljon ratoja nyt. Et se on ollut kyllä meillä tosi isossa kasvussa. Että tuo T2-kori, niin siitä porukka tykkää ja se on myös hinnoitaan sopivissa hinnoissa kaupungille, niin niitä tykätään nostaa tällä hetkellä. Ja on myös äärimmäisen hyvä kori. Mikä on myös harrastajille mukavaa. Aina kun tulee lisää ratoja, niin se on jokaisen harrastajan etu. Kyllä. Se on hyvä, että tulee erityisesti niitä pieniä ratoja. Joo, koska ne on niitä. Kyllä. Se on mun mielestä ainakin, että on. Ne on semmosia tosi tärkeitä. On. Tärkeintä, joo, varsinkin siellä, missä on jo näitä isoja, joo, niin täysmittaisia ratoja. Joo, sitten, no nämä tuli Tampereelle tulleet, niin tuli semmosia leirikeskuksia ihan itse asiassa. Joo. Pääsee niinku sit sielläkään niinku sadoittain lapsi niinku kesän aikana rippileireillä sun muuta, niin sinne tuli 2 frisbeegolf-rataa, niin sieltä varmasti saadaan Tampereen alueelle lisää harrastajia. Hyvä. Jopa sillä riskillä. Siellä on todennäköisesti, voisi olettaa, että tulee 10-15 vuoden päästä aika kovia pelaajia, kun siellä niin on aika hyvät kilparadat, tai kilparata, missä niin harjoitellaan. Joo, voisi kuvitella. Ja se siinä käy oli nummelat tai vihdit. Niin. Kyllä. Sivuat erittäin näppärästi yhtä niin mun lempiaiheestani siitä, että mitä tarvitaan, että frisbeegolfi lajina siirtyy seuraavalle asteelle, niin se on voimakas juniorityö ja sitten sille niin kuin harrastusmahdollisuuksien mahdollistaminen nimenomaan junioripelaajille on tässä suhteessa, niin äärimmäisen niin kuin tästä näkökulmasta äärimmäisen positiivinen uutinen. Joo. Mutta täällä tuli se siis jopa sillä riskillä, että menee liikesalaisuuksien puolelle, niin onko mitään arviota siitä, että koska se Keinukallio on auki?
Joo, siis ei ole mikään liikesalaisuus ollenkaan, että se on ihan Keravan kaupungin hommia saada se rata sinne silloin, kun he saavat sen. Mutta idea mun ymmärtääkseni olisi, että Tyyneen mennessä osa radasta ainakin olisi siellä uudella puolella noin puolet. Ja sitten joko sen jälkeen tänä vuonna tai sitten ensi vuoden alussa olisi kokonaan. Et se on valitettavasti vähän tämmöinen hitaampi prosessi, mutta siihen on syynsä. Ja voi olla, että on kokonaan jo tänä vuonna uudella puolella. All right. Mitä ratasuunnitelmasta puhutaan, niin mitä muuttasit Tyyni Nevas radasta? Tiipaikat. Tiipaikat. Eihän siinä mun mielestä mitään huonoa niin kuin ratana. En mä ainakaan muista mitään huonoa, että tiipaikathan on... Oliko se mun puhelin, kun piippaa? Tiipaikathan on semmoset ei-kiinteät, niin niissä tietysti voi parantaa. Mm. Ei ne mitkään huonoimmat tiipaikat ollut, mutta et jos jotain pitää miettiä, niin sitten tiipaikat. Et ratahan on mun mielestä ihan hyvä. En mä muista nyt ainakaan, että mitä huonoa olisi ollut. Pari dropparia mä sinne lisäsin. Itse asiassa mutta... siinä aika loppupäässä pelataan semmoisen golf-tiauspaikan päälle, olisiko ehkä joku väylä 16 tai 15, niin sen ympärillä on autti. Mun mielestä se oli jotenkin liian lähellä, mutta mä ymmärrän kyllä sen siinä mielessä, että se on niin jyrkkä se tiputus, sieltä on nihkeä pelaa. Siellä on ojaa sieltä takana. Niin oli, joo. Se oli. Sen takia siihen piti laittaa autti. Heititkö sen korille? Joo. Totta kai. Mä ajattelin, että hirveän moni ei heitä niin pitkälle. Hirveän moni ei heitä sen korille. Mä olin siitä korista oikealle vähän pitkä. Joo. Se oli tosi jyrkkä ja sitten siinä oli oja, niin oli, jos, tai niin kuin, että siellä oli siis vettä, että jos niin, siellä ei olisi vettä, kyllä. Niin sitten se ei tarvitsisi joo, siis olla se oli, OP. Se joo, oli silleen vähän, se on vähän me huomattiin se vähän turha myöhään. Joo, siis se oli vaan muistavaa niin se sellainen, kun treenikierroksella mä heitin ihan kori edestä, on muuten mun story highlight, ja jos joku haluaa mennä katsomaan, niin melkein hollarin sellainen, että skippasi ihan kori edestä ja melkein muki, ja sitten mä huomasin, että se oli autti. Mä olin sellainen, että come on, mutta kyllä mä ymmärrän sen. Tämmöisiä kompromisseja voi joutua se tekemään. Se on ihan hyvä, mutta täytyy miettiä, kun ehkä kori voisi laittaa vähän enemmän oikealle tai jotain. Niin. No se joo, vähän vee sitä auttia niin pois peli. Se on enemmän se autti itse asiassa siinä vaan sieltä takana. Joo. Se vähän kääntyy joo, niin taisi olla väärän muotoisesti, mutta enemmän sieltä takana. Tuo on ihan hyvä. Hyvä. Sitten, no T2-sista puhuttiin koreista jo, mutta Pauli kysyy kiekoista. En tiedä, onko Macbetti, mutta Pauli kysyy. Uutta D-sarjaa on kuulemma tulossa. Miten eroaa vanhasta? Eli driverisarja. Joo, mä oon päässyt ainoastaan heittää yhtä niistä. Oon päässyt heittää D1, V2. Vitsi, mä en tiedä, olisinko saanut sanoa tätä. Mutta kuitenkin sanoipahan nyt tänne. Se on nopeampi. Vähän nopeampi kuin vanha. Se on vähän eri muotoinen. Eli comes down to preference. Niin kuin, että vähän, että millaisesta tykkää käteen, niin se on vähän niin kuin vaan, se on D1, B2. Eli sä voit heittää vanhaa D1, mikä edelleen on myynnissä, tai uutta. Että todella samanhenkiset vakaudeltaan ja lennoltaan. Ehkä uusi on vähän cleanimpi jopa lennoltaan, että se feidaaminen on vähän semmoista pehmeämpää, mitä tuossa vanhassa on semmoinen, että se menee suoraan ja sitten jyrkkä, niin uusi on semmoinen paljon, ehkä, tai ei paljon, mutta vähän ehkä smoothimpi. Kyllä se on mun mielestä uudempi on ehkä parempi kiekkona kuin vanha, mutta vanha on mun ykkösdrivereita, en niin kuin voi moittia, mutta niin kuin uusi on niin kuin kieltämättä ehkä niin kuin kiekkona smoothimpi. Joo. Ja vähän nopeampi, että se on niin kuin se ero, mutta ei nyt sellainen itselle ainakaan niin mikään suurin merkit tai niin kuin isoin ero, mutta vähän nopeampi, eli niin, pieni päivitys vaan D1. No niin. Sulla oli kiekkoja mukana, otetaan niistä pieni mainos väliin, eli 3 kiekkoa, 1 niistä arvotaan kaikkien tässä jaksossa ääniviestin jättäneiden kesken, eli jos podcastin kuuntelet jälkikäteen, niin olet vähän myöhässä, mutta meillä on tässä live käynnissä, niin meillä on nyt tullut 1 ääniviesti, niin siinä on jo aika hyvät mahdollisuudet voittaa hänellä, mutta jos joku muu jättää viestejä, niin edelleen on aika hyvät mahdollisuudet voittaa. Jep. Ja noin pari muuta sitten tuossa lopussa kysytään jotakin tästä lähetyksestä, niin arvotaan ne. Siinä oli putteri, midari ja driveri. Joo. Hienoja. Ja nimmarit. Laitoitko sä jo vai oliko se, että saa halutessaan? Joo, no, saa nimmarit ei, ei ole halutessaan. Ei ole, ne menee siihen kyllä. Heti tussaamassa toisten kiekkojen. Oikein. Yes. Täällä on Facebookin puolella, liven puolella tullut taas muutamia tämmöisiä kysymyksiä sekä aiheesta että aiheen vierestä, että vähän
laidasta laitaan. Toi Kevinin pönkkä, jonka mainitsit, niin täällä on se, että vieläkö sä teet tekniikkakatsauksia Disc Golf Instructionilla? Joo, teen. Sinne voi laittaa discgolfinstructions.com. Sieltä löytyy, siellä on semmoinen sivupalkki ja sieltä löytyy yksityisopetukset ja sieltä on mun välilehti, niin se on helppo laittaa sinne oma klippi. Mä teen semmoisen noin 10 minuuttia kestävän pienen opetuksen, semmoisen ei mennä kaikkein isompiin yksityiskohtiin, mutta semmoisiin, missä on niinku ehdottomasti muutama juttu, mitä treenata. Et sinne vaan laittamaan video. Siinä hyvä vinkki kaikille, tämän päivän pro tip. Joo, ja maksaa vaan $25, eli halpaa hupia. Halpaa hupia, reilu 20 euroa. Niin. Vähän yli, tällä hetkellä. Jes, annapa sitten tekniikkavinkkiä marsomiehelle. Kuinka tärkeä on taaksevetä driveissa, jos riittää tarkka noin 100 metrin upshotti tiiltä? Onko hyvä harjoitella ensin se upshotti vajalla vedolla, mutta hyvällä saatolla, vai onko se huonoa lihasmuistille, kun jää se veto taakse tekemättä? Hyvältä näyttää jätkän tekeminen tälläkin hetkellä, että se mega auto ja ehkä nähdään meikussa. Joo. Tapasin kaverin Nunnan viikkokisoissa ja laittoi eilen muun muassa viestiä. On ilmeisesti jostain tästä PK-seudulta. Ja jos mä nyt ymmärsin kysymyksen oikein, niin reachback kannattaa tehdä siis sen mukaan, mikä tarve on. Eli jos sun ei tarvi vetää sitä koko vetoa niin kuin taakse siitä lyhyehköstä lähestymisestä, niin ei kannatakaan. Ja vedät sen verran sitä kiekkoa sinne taakse, mitä tarvii. Jos mä nyt ymmärsin oikein. Joo, näin mä tästä lukee uudestaan, että tavallaan se oli vähän niin kuin kysymys, että jos pienemmälläkin vedolla sinne pääsee, niin... Joo, kyllä. Niin, joo. Eli jos katsoo vaikka... Vähemmän liikkuvia osia. Niin, että kyllä niin kuin pitkään driveen kannattaa vetää pidempi reachback kuin sitten tämmöiseen vaikka 50-sen putterilähärin paikaltaan, että sen mukaan mikä tarve on, niin sen mukaan voimaa. Jes. Nyt sieltä on osa kysymyksistä on niin pitkiä, että se niinku täytyy, et oviko lukee tämän. Juha kysyy tämmöistä, en ole minä. Yksi radalla heitellessäni käytän säännöllisesti harjoitusmetodina kämmen vastaan rystykisaa. Heitän avausheitot sekä kämmenellä että rystyllä tai korvaa jommankumman upsilla ja jatkoheitot samaan tapaan, eli kämmenavaukseen jatkotaan kämmenellä ja toisinpäin. Joo. Välillä joutuu heittämään mitä kummallisista asennoista, mutta koen tämän harjoitusmuodon pakottavan miettimään erilaisia heittoja tai heittolinjoja tarkemmin kuin normaalia harjoituskierroksella. Hankalasta paikasta suoritettujen pakotettujen kämmen kautta rystyheittojen takia ei välttämättä pääse ihan korijuurelle, joten välillä joutuu myös puttaamaan normaalista poikkeavista paikoista asennosta. Onko Seppo käyttänyt tämän tyyppisiä pakkoharjoitteita tai onko muita hyviä harjoitusmuotoja? Erityisesti radalla tapahtuvaa heittoa. Siis äärimmäisen hyvä, että tämä tuli puheeksi, koska tämä on yksi juttu, mitä mä tein junnuna tosi paljon. En tehnyt niin kuin nimenomaan näin, että mä olisin pelannut molemmilla puolilla, mutta pakkoharjoitteita tein sellainen, että mä saatoin ottaa läjän puttereita ja menin semmoisen kohtaan puiden niin kuin osalta, että on käytännössä mahdotonta onnistua siihen heitossa. Mutta koitin väkisin survoa sitä siihen. Se oli niin tiukka se linja, että se on käytännössä mahdoton, mutta se on mahdollinen, että niinku, kyllä toi on hyvä, että niinku ajaa itse semmoisiin tilanteisiin, että sä pakotat itse tekemään jonkun, sä opit niinku hakea niitä linjoja, opit käyttää just sitä kätisyyttä erilaisiin linjoihin ja just semmoisiin linjoihin, mitä siitä ei niinku normaalisti välttämättä edes tarvii, mutta siinä samalla sä opit kyllä hallitsemaan sitä, että jos sä et normaalisti tarvii välttämättä fore antsaa, kun sä voisit heittää backeri hyssän, mutta sä opit kyllä siinä niinku sitä fore ylipäätään, kun sä teet tommosia. Ja siis toi on mun mielestä yksi ehkä jopa tehokkaimmista harjoituksista. Oon tehnyt itse paljon vastaavaa, niin kuin sanoin. Mä tiedän, että hyvin vastaavan tyyppistä on tehnyt ainakin Arttu Sikanen, Leo Piirunen, Teemu Nissinen. Ihan silleen, että muistan, kun aloittelin ja sitten kun kävi Kaateksella pelaamassa, silloin asuin Nummelassa vielä, niin siellä hyvin usein saa varoa sitä, kun satut olla pelaamassa jotain väylää, niin yhtäkkiä sieltä metän keskeltä jostain lentää kiekkoja korille. Niin sitten sieltä kuuluu vaan perä. Sori, ei me nähty joku Nissinen tai Leksa siellä. Kyllä. Niillä oli omia tiipaikkoja siellä. Joo, niin siis ne on tehnyt. Tai edelleenkin varmaan vielä on. Ne teki joskus 2010 oman radan siis Kaatiksella. Siellä oli sitä tiimattoa. Radan sisällä, siellä oli tiimattoa. Siellä oli semmosia, jos olette Kaatiksella käynyt ja näette, siellä on semmosia ehkä tyyliä
metri kertaa. Joo, siis ehkä näin, 50 senttiä. Matopalasia. Ja niin, niin ne oli tota, silloin junnujen kyllä omia heittopaikkoja. Mutta jälleen kerran, sitä ei pysty missään tapauksessa aliarvioimaan, että kun sitten sä oot pelaamassa viikkokisoissa tai majorissa, ihan sama, ja sä joudut syystä tai toisesta sellaiseen positioon, mikä on niinku hyvin kaukana pelikirjasta, niin onhan se aika kiva fiilis tietää, että mä oon treenannut tätä, kyllä, mä arvasin, että mä joudun tähän tilanteeseen joskus, jep, ja ei muuta kuin antaa mennä vaan. Jep, joo, siis on. Kyllä niin kuin monesti tulee mullakin semmoinen tilanne, että moni katsoo, että ei tosta voi tehdä mitään, ja mä oon vaan ihan chillisti. Tuo on ihan helppo. Mä vedän tosta backspinin yli. Tuo oli hyvä joskus, kun alettiin hallissa tai salissa treenaamaan. Tai et oli hallivuoron, mutta voisi sanoa, että se treenaamista oli, mutta oltiin niin, puttaudet. Niin. Kun siinä aikaisessa puttaudet tuli tylsä, niin sitä alettiin tekemään kaikkea semmoisia ihmejuttuja. Oli kaiken maailman ultimaate heittoja ja oli puttaamista niin, että nojaa taaksepäin, että selkä on seinää vasten. Joo. Koko aika pitää olla, että se on pelkästään kädellä. Ja sitten kun joku menee siellä ja sanoo, että sä et tule ikinä tarvitsemaan tuommoista heittoa. Kyllä. Ja sitten kun se tulikin, mulla on molemmat, niin sitten tämä upsiheitto nyt on ollut tosi usein. Niin mutta kerran tuli, että olin puskan takana, silleen, että niin korkealta piti heittää. Sitten tuli silleen, että miten mä voin tästä puttaa. Et se oli joku niin ehkä 5 metriä. Sitten tuli silleen, että hetkone, että tätähän on treenattu. Kyllä. Nyt mä tarviin tätä näin. Ja sitten tuli semmoinen itseluottamus, että no tästä vaan sen kun laittaa sisään. Kyllä. Joo, et siis vaikka oli semmoinen, että voisi ajatella, että ikinä ei tarvi näin tehdä. Mutta sitten se tulikin sieltä se tilanne. Ja se on välttämättä niin, että sen tarvii olla tismalleen samanlainen tilanne. Mm. Vaan se, että sä opit niinku hallitsemaan vaan sitä kiekkoa ja sun käden liikettä eri paikoissa ja eri niinku korkeuksissa. Ja niinku sä opit vaan hallitsemaan sitä pelivälinettä. Et monihan sanoo, kun mäkin heittelen noita tavallisia frisbeet paljon, että sä tuommoista käytä edes kisoissa. Että miksi sä tuommoiselle heität? Mutta siinä saa just semmoista, sä opit siinä tosi paljon semmoista tosi herkkää tatsia. Se on 110 grammanen se fastback, mitä mä heitän, niin sitä pitää aika pehmeästi heittää. Sitä ei voi heittää kovaa. Siinä oppii käyttää ranne tosi hyviä, sen takia mullakin on niin paljon spiniä ja kiekot ländää pehmeästi ja ei ole ikinä mitään ihmeellisiä rolleja tai skippejä. Tai, aina saa tiputettu sen nätisti, kun on heitellyt just paljon niitä fastbackkejä. Nyt tuli itselle semmoinen flashback tästä. SM-kisoissa Tampereella. Nyt tarvin semmoista heittoa, mitä on harjoitellut joskus, mutta ei ole ikinä ei aikaisemmin tarvinnut. Eli foree selällään maaten maassa. Eli, ja jalat heittosuuntaan päin. Yllättävän siis, niin kuin hyvin se lähtee se foree. Se on ollut kädelle luonnollinen liike silloin. Okay. Kun makaa selältä ja jalat sinne heittosuuntaan päin. Totta muuta. Tuli semmoinen tilanne, että siellä oli, en muista mikä väylä, lyhyt parnelonen väylä, että sitten siinä oli vasemman semmoista kunnon mörriolosta, niin vähän niin kuin joka väylä siellä oli, mutta siinä oli, että mitä tässä voi niin kuin tehdä, että ei, täällä on vaan se semmoinen 30 senttiä maanpinnasta, niin kuin, että on jotain tilaa. Sitten mä olin hetkoneet, että hei, tähän vaan köllöttelee selältä ja tuosta noin foreen. Ne vaan katsoi silleen, että mitä sä just teit. Mutta mä heitin foreen tuosta noin. Että siitä sai hyvin pelastettua paarin vielä. Mut oikein. Joskus on harjoiteltu, mutta ei ole tarvinnut hirveän usein. Mulla tuli mieleen nimenomaan tästä tämän tyyppisestä harjoittelusta, niin toisesta lajista haettu vähän vastaavanlainen esimerkki. No vastaavanlainen ja vastaavanlainen, mutta sä sanoit tosi hyvin sen, että pitää oppia tuntea se väline, mikä siinä on, se miten se käyttäytyy ja tavallaan siitä välineestä, jota sä käytät, niin siitä pitää tehdä tietyssä mielessä niin kuin luonnollinen osa sua itseäsi, mihin toi harjoittelu on erittäin hyvä. Yksi jalkapallotoimittaja niin selvitti sitä, että minkä takia Leo Messistä tuli niin hyvä kuin mikä siitä tuli. Ja vastauksena oli, että koska se rakastaa palloa. Ja tässä on mun mielestä niinku hyvin tämmöinen niinku samanlainen juttu, että ei tarvitse lähteä harjoittelemaan erikseen jotain tiettyjä juttuja, mitkä tuolla on, kun ne tulee jo valmiiksi nimenomaan siitä, että sä oot niin hyvin sinut sen sun oman pelivälineen kanssa. Sitten kun kikkailee kaiken näköisen kiekon tai pallon kanssa, niin siinä niinku, sä vaan teet kaikkea. Täällä oli Mirkkonen muistaa. Kisalesken 13 oli kyytä selällä. Mirkkonen oli mutta samassa kortissa. meillä on 3 ääniviestiä. Mennäänpä niihin, että me ehditään käydä läpi. Peniami Pesonen, ainakin Disco of Answermanin aktiivinen kysyjä. Joo, kiva, että on löytänyt tännekin. Pesosen Penimi tässä, morjesta. Ajattelin nyt lähteä mukaan tähän ääniviestikilpailuun, koska mä haluan voittaa jotain. Kerrankin on mahdollisuus siihen. Ja mä yritän tässä nyt samalla keksiä jonkun kysymyksenkin.
Tai itse asiassa mä kysyn kysymyksen, mikä mä kysyin tuossa chatissa jo aikaisemmin, kun mä en saanut siihen vastausta, että mikä Seppo sulla on ylipäätään fiilis tällä hetkellä nyt tätä tulevaa kautta varten, ja onko sulla jotain vähän niin kuin totisia tavoitteita, että mitkä NTPT tai majorikisoi sä oot ajatellut ihan tosissaan tavoitella voittoa. Totta kai tuommoisena voittajana sä tavoittelet luonnollisestikin voittoa kisassa kuin kisassa, mutta mikä olisi semmoinen, minkä sä ehdottomasti haluaisit voittaa? No jos saisin valita, niin kyllä se olisi European Open tai USDGC tällä hetkellä. Että kyllä ne on niin kuin European Open sen takia, että se on mun mielestä kaikkein hienoin kisa, ja sitten että se on Suomessa, niin se olisi se ehdoton ykkönen. Tai no, vaikea sanoa ehkä ehdoton ykkönen, koska USDGC, niin ja MM tietysti. MM on ehkä niin selkeä, että mä en edes sen takia sanonut sitä. Niin siis selkeä voitto. Se on niin selkeä voitto, että ei tarvitse sanoa. Just näin. Mutta siis jo MM, EO ja USDGC, ne on ne isommat kisat tälläkin kaudella. Että tota, ihan sama, kaikki käy, mikä tahansa niistä. Mutta tota, kyllä se tavoite on siis voittaa joku kisa. Et ei tämmöinen niinku pikkukisa, vaan niinku just tämmöinen National Tour tai Pro Tour tai Majori. Että en lähde pihistelemään, että mikä niistä tarvii olla, mutta et joku tämmöinen, koska nämä on niinku, kaikki on oikeastaan samanarvoisia sellainen kilpailullisesti, että kaikissa on ne samat pelaajat melkein. Niin siellä on, kaikissa on tosi kova taso. Niin, että tota, vaikka se olisi Pro Tour-voitto, niin se on tasollisesti käytännössä sama kuin Major-voitto. Että niinku, niitä voi hyvin verrata. Mm-hmm. Että tota, et ihan sama mikä noista, mutta että semmoinen iso kilpailun voitto, ja en edelleenkään ota siitä mitään painetta, että mun olisi pakko voittaa, koska ei se ole mikään niin kuin helppo homma, mä tiedän sen, mutta mä tiedän myös sen, että se on mulle hyvin mahdollista, että mun täytyy vaan onnistua. Et esimerkiksi Jeremy Colling on hyvä esimerkki siitä, että se on jo pitkään ollut niin kuin ratingissa ja rankingissa mun alapuolella, mutta kun tarpeeksi kauan pelaa ja tota, tahkoon, niin kyllä niitä voittoja sieltä tulee, ja kyllä mä uskon, että kun mä jaksan vaan uskoa itteeni ja keskittyä siihen pelaamiseen ja teen vaan parhaani, niin se voitto sieltä tulee. Onko sulla joku semmoinen päänahka tuolla noin, mikä tarjoaa oikein semmoisen niin kuin spesiaaliboostin? No Macbettiin mä oon voittanut tosi harvoin. Kaikki muut pelaajat mä oon voittanut useamman kerran. Riki en nyt hirveän monta kertaa, mutta kuitenkin ainakin 5 kertaa. Niin Macbettiin mä oon voittanut ehkä 2 tai 3 kertaa ikinä. Et aina kun Macbettiin voittaa, niin tietää, että nyt on todellakin tehnyt jotain oikein. Että kyllä siitä saa, se on niinku ainut semmoinen pelaaja melkein, kenestä niinku, kun sen voittaa, niin voi olla pelkästään siitä tosi tyytyväinen, kun sehän on käytännössä aina top 3. Mm-hmm. Niin tota, se on hieno juttu. Ja no nyt on aika vähän enää semmoisia pelaajia tuossa mun edellä, kun mähän on reitingeissä 7. korkean maailmassa. Niin siinä ei niinku hirveästi ole enää pelaajia edellä, että koko ajan kavutaan sinne lähemmäs sitä ihan kirkkainta kärkeä. Että tota, tietysti no kaikki, ketä siinä edellä on, niin aina siitä tulee hyvä fiilis. Ja kyllä se menee yllättäen sitten niin, että vaikka viime vuonna oli about siinä 20 tienoilla, ne, ketkä oli siinä mun edellä, niin mä ajattelin samalla, että vitsi on siistiä aina voittaa noin. Mutta nyt kun ne on mun takaa, niin se ei ole enää mitenkään niin siistiä voittaa. Se on vähän sellainen, että no, mun pitikin voittaa ne. Se muuttuu niin vuodessa aika paljon. Reitattu niiden yläpuolelle. Niin sitten niin kuin koko ajan, joka vuosi on mennyt niin, että siitä lähtee aina pieni siivu pelaajia, että nyt noja mun takaa, nyt noja mun takaa. No mitäs sitten käy, kun sulla on korkea reitingi, niin onko sitten niin frisbeegolf pelattu läpi? No ei ehkä ihan niinkään, mutta kyllä sitten voi olla niin kuin aika tyytyväinen. No siinä kohtaa ehkä jo. Hyvä, mennään seuraava. Kasperi, joo, kysy. Seppo, onko vlogeja tulossa läpi kauden vai onko tämä vaan off-season juttu? Olisi tarkoitus tehdä tota, läpi kauden niitä, että kerran viikossa tulee. Se on ollut ihan hyvä tahti ja se on semmoinen tahti, minkä mä uskon, että mä pystyn pitämään. Et, ei ole pelkästään off-season juttu, jos ei joka viikko tule, niin hyvin pitkälti. Et se olisi plääni kuitenkin, että joka viikko tulisi keskiviikkoisin alustavasti, mutta esimerkiksi tänään ei tullut sen takia, kun mä oon täällä, niin haluttiin saada mahdollisimman paljon silmiä tähän näin. Et huomenna kello 18 tulee vlogia taas. Tota, mulla on, kun mä teen vlogeja, niin kun se, miksi yleensä ne ei jää tekemättä, vaan jää julkaisematta, on se, että mä en ehdi editoimaan niitä. Joo. Mikä sulla on se suuri haaste, kuvaaminen vai editointi? Mä oon aika... Tai aiheen. Ei, mulla aiheen puuttuminen tuskin on ongelma, mutta... Ei, ja sit tota... No mä oon nyt kun mä oon niitä aloittanut tekemään, niin mä oon joka viikko saanut ne tehtyä, että ei mulla ole toistaiseksi tullut siitä mitä ongelmaa. Et, ehkä se vaikein juttu mulla on just se editointi sen takia, kun mä en ole mikään niin kuin
hirveän haka niin kuin tietokoneen kanssa, että mulla tänäänkin, kun mä editoin, niin tuli hirveästi ongelmia, niin kuin mä en saanut sitä tehtyä sellaisessa muutesta, että mulla meni monta, niin kuin paljon enemmän aikaa siihen, mitä mä olisin halunnut, että siihen mennä. Että se on niin kuin ehkä mun se vaikein, että pitäisi niin kuin oikeasti vaan oppia käyttää noita laitteja ja editointiohjelmia paremmin, mutta jos jotkut ihmettelee, että kuka, tai miettii, että kuka mun videot kuvaa tai editoi, niin mä kuvaan kaikki ja editoin kaikki itse. Joo. Hyvä. Mennään seuraavaan. Jani kysyy. Jani, moi. Onko, jos tyyntä ajatellaan, niin onko väliä, tai haluaisitko radat johonkin tiettyyn järjestykseen, missä ne pelataan? Eli onko kiva lopettaa johonkin just vaikka Sibben lampiväylälle, tai olisiko joku kiva helppora tämmöistä, mistä sitten mieluummin aloittaa, kuin taas sitten joku vaikeampi? Mehän pelataan siis Sibbe ja Nevas. Ja Ford. Ja, niin, ja Ford on nyt se uusi. En muista Nevas Ford Sibbe siinä järjestyksessä. Nevas Ford Sibbe. No mun mielestä se on ihan hyvä alku, että aloitetaan niinku hienosta paikasta. Ja sitten, no mä en ole Fordin likinä käynyt, mutta se on semmoinen ihan hyvä. Se on niin kuin sä sanoit, niin suomalainen frisbeegolfrata. Niin, vaan videon katsonut sieltä, että se on vähän samaa henkeä, mitä Keinari esimerkiksi. Se on joo, se on, että se oli sillä tavalla, siis Keinari oli mun mielestä siis hyvä valinta siihen, en mä tiedä, ratana ehkä niin haastava MPOlle, niin kuin Fordikin vähän eri tavalla haastava, mutta sitten just se, että kun se Fordi oli samanlainen, tai niin kuin samantyyppinen kuin Keinari. Jep. Ja kun Keinarin tilanteesta ei tiedetä, mikä niin se on tyynessä, niin se on vähän mut ikävä laittaa. Eikö Keinarissa jotkut sarjat pelaa? Pelaa, joo. Siis että se on siellä, mutta just se, että me ei tietä yhtään, että onko siellä niin puoliksi uusi rata, vai onko se kokonaan uusi rata, vai tuleeko joku takapakki, että siellä onkin sama vanha rata, vai mitä tapahtuu, niin ei uskaltanut MPOta laittaa Keinariin pelaamaan. Mutta ymmärrän. Fordi on ihan muutenkin vaihtelu virkistää, ja mun mielestä toi on ihan hyvä järjestys. Ei mulla ole mitään hirveät niinku mieltymystä rataan tai toiseen, että mun mielestä Sibbe oli ainakin ihan kiva finaalirata, koska se on kuitenkin teikäläisen niinku kotikulmia, siellä hommat on Jiirissä, ja mun mielestä se lopetusväyläkin on hyvä, ja siellä on, niinku, siellä on hyvä pitää toimintaa, ja Nevaskin on tosi hieno rata, että se olisi sit joko Nevas tai Sibbe niinku lopetusratoina. Muuten ei väliä oikeastaan. Siinähän on se niinku pääajatuksena, että Sibbe se lopetus, koska sit niinku siihen siihen voi jäädä suoraan nimenomaan, että kyllä se palkintojen on jakoa ja se on paras vaihtoehto. Ja sitten just, että no mahtuu kaikki, että Nevas on muuten aivan järisyttävän hyvä. On. Mä haluaisin vuokraa koko 27 väylää sieltä, kun sinne ei mahu pysäköimään. Niin, ei se on totta. Se on totta. Että siellä ehkä tulevaisuudessa, jos johonkin tulee pysäköintitilaa, niin me nähdään siellä semmoinen Suomen Memorial tyyni onkin pelkästään Nevas Golfissa. Jep, totta. Missään muualla. Niin. Jep. Ne on hulluja ajatuksia, mitä tulee päähän silloin. Tämä ihan mahtavaa, että on näin paljon ääniviestejä tullut. 4. 4. Lähetyksen aikana. 6 täällä. Hyvä. Ai 6 jo. Niin. Oho. Siis yhteensä. No niin. 4 me ollaan kuunneltu. Meillä on 2 vielä kuuntelemaan. Meidän pitää puukata toinen podcast. Kyllä. Hyvä, otetaan seuraava. Janne Suompää. Pahin kisatilanne väylällä tai sitten pahin kortti Sepolle. Kerro. Pahin kortti, aika paha kysymys. Nyt olisi kyllä tiukka mahis roustata oikein huolella. No mä aloitan tosta pahin kisatilanne. Eikö se ole 2 kysymystä? Joo. Pahin kisatilanne ehkä Kono.piste, mistä on julkisesti puhunut vlogillani, että vaikka pelasin hyvin, niin peli ei ollut itselle kaikkein nautinnollisinta, koska oli just näitä tyhmiä paineita, mitä mä itselleni loin. Että niin kuin mä muistan ajatellen, niin kuin kisan aikana, että on ihan hirveet. Vaikka mä olin 4. majorissa, se on mun paras majorisijoitus edelleen, mutta mä sain taistellut niiden läpi aika hyvin, mutta se oli nimenomaan semmoista taistelua, että siinä oikeasti tunsi sen, että se ei ollut semmoista smoothia pelailua, vaan se oli niin kuin taistelua. Ei eka ja toinen kierros, vaan 3. ja 4. nimenomaan. Että ne oli semmoista taistelu, että niissä, niin kuin se putti alkoi jännittää oikeasti, ja sitten just se katsojamäärät ja siis ne videoiden katsojamäärät nimenomaan. Kyllä mä siitä edelleen nautin, ja se on osa tätä peliä, niin kuin, että välillä se on tollaista, ja sitten niitä pitää osaa niin kuin handlaa noitakin tilanteita. Mutta kyllä mä muistan, että mä olin sellainen, että ei nyt ole kaikkein parasta. Ja sitten mitä tulee kortteihin, niin pakko sanoa shoutouttia kaikille frisbeegolfareille, että
kaikkien kanssa on yleensä tosi kiva pelata. Että en voi sanoa, että olisi ollut mitään huonoa korttia. Että no, sen verran voi sanoa, että David Pelperin kanssa tuli vähän sanaharkkaa tuossa Disc Golf Pro Tourin finaalissa. Mutta ei, kyllä mä Pelperin olen tuntenut pitkään ja tullaan hyvin toimeen. Että en mä lähde sen enempää ketään niin kuin roustaamaan, koska ei ole tarvetta. Se oli ihan hyvä vasta. Loistava. Fribas Spiritti kunniaa. Kyllä, kaikkien kanssa. Joo, siis just juteltiin tästä taas siinä urheilulehden haastattelussa, että niin kuin varsinkin miesten puolella, niin siis aina on niin nautinnollista pelaa. Ei ole ikinä niin kuin mitään draamaa tai mitään kinastelua, vaan ei, se on niin kuin aina niin kuin oikeasti porukka nauttii kyllä, siitä ja niin kuin keskittää sama siihen pelaamiseen ja niin kuin niin kuin huipputasollakin niin kuin tsempataan toisiin. Ja jos ei nyt niin kuin hirveän visuaalisesti olla tsemppaamassa toista, niin ei nyt ainakaan niin kuin olla harmissa, jos toinen heittää hyvin. Että tosi niin kuin hyvä fiilis. Mm-hmm. Mä oon sen huomannut itsekin, että niin kuin jotkut voi arvata, että mullakaan kaikki ei ole ihan mun parhaimpia ystäviäni tässä frisbeegolf-maailmassa, niin sitten on jossain päätynyt sitten niinku semmoisten henkilöiden kanssa pelaamaan, jotka ei musta tavalla tai toisella tykkää ollenkaan, mutta silti sitten kun on pelattu, niin niinku siinä pelitilanteessa ei, tai niinku pelin aikana, koska siellä ollaan siellä pelissä. Mm. Kaikki on pelissä. Kaikki on vaan nyt frisbee-heittäjiä silloin, kun ollaan pelaamassa. Ei ole, joku ei käytä vihreät paitaa, joku ei käytä punaista paitaa, joku ei tykkää pojista ja joku ei tykkää naisista, vaan kaikki vaan heittää niitä frisbeitä silloin. Ja mehän ollaan puhuttu tästä jo aikaisemmissakin, en muista enää missä jaksossa, mutta kuitenkin ollaan puhuttu, että tässä on semmoinen tietty niin kuin positiivisuuden kierre havaittavissa. Että silloin kun yhdellä pelaajalla sujuu, niin se jotenkin niin kuin imee ne muut pelaajat nostamaan tasoaan siinä samalla. Ja semmoinen niin kuin positiivinen fiilis, joka aina jostain syystä vaan muodostuu, niin myöskin sit niinku puskee koko aika pelaajia parempiin suorituksiin. Sen takia esimerkiksi itse, niinku, vaikka kaikkien kanssa tykkään pelaa, niin sitten on kuitenkin jotkut pelaajat, ketkä nousee tästä syystä ylitse muiden. Esimerkiksi Kevin Jones on sellainen, kenen kanssa mä pelaan aina hyvin, koska siitä huokuu semmoista tsemppausta ja sitten niinku vaan klikkaa hyvin. Ja myös hän pelaa aina hyvin mun kanssa, koska molemmat boostataan toisiamme semmoiseen positiivisuuteen ja hyvään semmoiseen kilpailuhenkeen, terveeseen kilpailuhenkeen. Olisitteko te hyvä pari, niin kuin pari golfissa hyvä pari? No me oltaisiin aika lyömätön kaksikko. Eli World-seissa. World-seissa, niin. Joo, ja sitten voi olla, että Kevini ja mua pääsee haastaa pari golfissa jopa tänä kesänä Suomessa. Okay. Kuulostaa hyvältä. Joo. Hyvä. Oikein meillä on vielä kaksi ääniviestiä. Ehtikö sinne kolmas tulla, mikä voidaan vielä ottaa tässä? Kaksi ääniviestiä, mitkä otetaan, sit pistetään purkkiin. Eetulta seuraava. Morjesta. Sepolle kysymys, että mikä oli se kopittelufrisbee, mitä sä tykkäsit käyttää tämmöiseen rantaheittely kautta harjoitteluun? Joo, se oli Wham-on Fastback. Että ei ole oikeastaan väliä, että mikä malli niistä. Että Wham-on Fastback, monella muullakin valmistajalla on siis fastbackkejä. Mutta itse käytän Wham-on, se on kaikkein kevyin tällaisista, mitä itse tiedän, tai mitä näitä monet niinku yleensä kopittelee, on superhero, ja sitten on latitudellakin on Byte, eikö? Byte ja Beatle, ja joo, mut no siinä on sitten ultimaatikin aikot erikseen. Niin, ne on sitten niinku paljon painavampia, ja totta kai niissäkin on se herkkyys, tulee ihan eri tavalla kyseeseen, mitä frisbeegolf-kiekossa, mutta se syy, minkä takia mä heitän itse Wham-on näitä fastbackkejä, just se keveys, ja ne on sitten vielä mun mielestä ylivertaisesti smoothimpia ja nätimpiä heittää, mitä tämmöinen painavempi fastbacki. Elikkä frisbee point tai power gripistä löytyy Wham-on fastbackkejä, niin niitä kannattaa käydä tsekkaa. Ja sitten toinen on junnujen ultimate-kiekko. Se on toinen, mitä heittelen paljon. Hyvä. Sitten vielä Villeen kyssäri. Opetelkaa heittää sitä muovia, vitun paskat. Noniin. Sitä on tässä tehty jo monta vuotta. Mä en edes kuullut oikein. Ei tarvi sanoa. Pitää opetella heittää muovia. Vai sanoisiko se niin? Joo. Okei. Okay. Onko sä opetellut heittää? No, mä oon opetellut, mutta se on vaan tapahtunut. No. Koska mä oon vaan tehnyt sitä just sen takia. Mun mielestä se on mennyt ihan hyvin sulla kuitenkin. Se on mennyt. Tulokset on puhun kyllä puolesta. Kyllä. Hyvä. Tähän on hyvä lopettaa. Tähän on hyvä lopettaa. Tähän näin. Live jatkuu vielä vähän tämän jälkeen, eli älkää live-kuuntelijat karatko, mutta nyt tässä vaiheessa jo kiitos
Seppo, että tulit vieraaksi ja toivottavasti tuut vielä myöhemminkin uudestaan. Joo. Koska keskusteltavaa riittää myös omusta. Meillä jää hyvin monta kysymystä kysymättä. Me ei menty edes hirveästi noihin mentaalipuolen asioihin, mutta niistä voidaan jutella sitten kakkososassa. No nimenomaan näin. Kyllä. Hyvä. Live jatkuu vielä, mutta podcastin kuuntelijoille seuraavaan jaksoon. Niko Kempas pitäisi olla vierana jaksossa numero 10. Tervetuloa seuraan. Moro.